Morjesta kaikki. Kerran oli semmoinen tilanne, että oltiin Konnunsuon vankilassa ja mut siirrettiin sinne Sörkästä 14.12.2005 muistaakseni vai 4. Ja mulla oli siellä semmoinen vihamies, yksi semmoinen, kenen kanssa mä olin siitä vähän riidellyt täällä siviilisyystä ja ihan typeristä asioista. No sitten mut siirrettiin sinne Konnunsuolle. Mä kirjoitin kyllä kaverille, että mä oon tulossa sinne Konnunsuolle 14.12. No ensimmäisenä tuli sit vastaan tää yhdyskäytävällä tää vihamies. Hemmetti, että kädet tärisi. Mä ajattelin, että perhana, että joutuu heti niinku tappelemaan. Ja no ei siinä mitään, lyötiin sit kättä päälle siinä, että ei mitään. No siviiliasioita, siviilissä riidellään sitten, turha niitä on vankilassa alkaa riitelemään. No sitten loppujen lopuksi me oltiin hyvissä väleissä vankilassa koko aika ja sitten oli semmoinen homma, että ne suunnitteli uutena vuotena pakoa sieltä Konnunsuolta, että niillä oli sahanterät, millä ne saa kalterit poikki, ne oli hommannut jostain mutta niiltä puuttui köyttä ja kaiken näköisiä muut materiaaleja ja sitten ulkoilussa sattui olemaan semmoista puutarhaletkua jossain siellä seinän vieressä keräjä. No sit tajuttiin, että toihan on hyvä, että on kun sitoo niinku kiinni, niin siitä on semmoista paksua puutarhaletkua. Että sen kun sitoo kunnolla kalteria kiinni, niin siitä kyllä pääsee sitten niinku 3. kerroksesta, muistaakseni oli 3. vai 4, että sieltä pääsee sitten liukua alas. No mä salakuljetin sitten ulkoilusta sille sitä puutarhaletkua takin sisässä ja tonne laitoin rotsi sisään ja salakuljetin sitä. Eihän se metallipalastimispiippaa. Päästiin sitten osastolle, mä vein sille jätkelle se puutarhaletku ja no sit tuli uusi vuosi ja itse asiassa ne asui meidän yläpuolella. Mä muistan vielä kun alkoi sahaamiseen uuteen vuotena, katsottiin ikkunasta näkyisikö jotain raketteja siellä pellolla, jos vartijat vähän antaisi iloa vangeillekin. Mutta ei siellä hirveästi näkynyt, ne sahaili sitten uuteen vuoteen puikkoi poikki siellä. Ja sitten kuului, kun se puikko tipahti sinne maahan, kun semmoinen kling, mä alettiin nauraa. Sitten alkoi kuului hirveä nauru sieltä yläpuolelta. Sitten katsottiin ikkunasta, niin lähes puutarhaletko ja lakana sidottu vielä siihen kiinni. Lensi sinne alas ja sitten ensimmäinen jätkä meni jalat ikkunasta ulos, niin siinä oli vartija siinä. Se on tulorakennus ja sellirakennus. Niiden välissä on piha. Sitten siellä oli vaan semmoinen aita, mikä pitää ylittää. Niin siinä oli vartija ollut röökin siellä alhaalla pihalla ovella ja se oli katsonut sieltä, että mene vaan sinne takaisin, että mä tuun kohta hakemaan sut rundiin sieltä, että mene vaan takas sisään, että mä vedän röökin rauhassa. No se kusi sit siihen se pakoyritys, mutta tämmönen hauska juttu, tai hauska, mutta tarina kuitenkin vankilasta, että ei kaikki aina mene ihan putkeen, miten kelailee. Moro.